ollut jauhojeita ja sitten tuleekin pimiä. Tää on hyvä tää, kun aloittelee tällaista hommaa. No yritetään. GPS ready. Ka. Heti tulee. Hei, panappa sitä homea sieltä. Joo, lyöpä se pohon. Katsotaan minne tuolla. Elikkä nyt siellä vilittyy vähän useampia. Vitunkin launa. Mä tiitin menee tuohon maan pahalle. Sehän menee ihan vaan. Sanoit, että ensilennoksi ihan tyytyväinen. Kyllä, pakko sanoa. Ei tullut meni paremmin kuin mitä mä olen. Ei tullut palasi. Ei tullut. Siipi ilmassa, että olisi saanut lentää koko perässä. No.